Moro! Ja nyt toi sit vuorossa Panen Elm Street 4 Unien valtias elokuvan arvostelu. Ja ensimmäisenä budjetti ja box office tiedetään, sitten jatketaan eteenpäin. Budjetti 13 miljoonaa, elokuva tässä box officeissa 49,4 miljoonaa. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin tämä elokuva koko niin Panen Elm Streetin elokuvasarjasta pärjäs kaikista parhaita elokuvateatterissa. Ainoa tietysti, joka tämän ohi meni sitten myönnösvaiheessa, oli sitten Freddy vs. Jason, mutta sehän on niin kuin periaatteessa molempien hahmojen elokuva, se ei ole Panen Elm Streetillä elokuva pelkästään. Eikä sitä ei periaatteessa lasketa mukaan. Miten tämä elokuva starttasi, niin kuin siis tämä tuotantovaihe, niin tämä starttasi jo, olisiko ollut 1988 vuoden alkupuolella. Mä en muista tota nyt ihan niin tarkalleen, mutta suurimmat osa niinku asioista, mitä mä nyt oon puhumassa, niin ne tiedot tulee tämän DVDn special features, eikä extra puolelta, mitä mä oon katsonut tuota Ron Harlinin haastatteluja ja edelleen poispäin. Aika moni omistaa tämän, koska näitä myytiin yhdessä vaiheessa Prismoissa ja niin edelleen poispäin. Silloin kun Panen Elm Street tai alkoi rupesi tuo DVDllä, niin tämä on niinku periaatteessa niinku aika yleinen näky tänä päivänä näillä kansilla kyllä, mutta jonain päivänä saattaa olla vielä harvinaisempikin näkö, mistä sitä tietää. Mutta siis siinä vaiheessa, kun elokuva ruvettiin työstää, niin Wes Cravenin piti tulla elokuvan ohjaajaksi. Sarah Reicher oli ottanut yhteyttä Wes Craveniin, tarjosi Wes Cravenille paikkaa ja sanoi, että jos sä haluat myös uudelleen käsikirjoittaa elokuvan, sä saat sen mahdollisuuden, jos on tarve. Ja Wes ehdotti sitten elokuvan ideaksi aikamatkailuteemaa unimaailmassa, mutta sitten Sarah Reicher ja sitten Robert Shea hylkäsi sitten tarjouksen ja sanoi, että me mennään tällä unien valtiossa sekä Dream Master teemalla. Ja sitten sen jälkeen Craven lähti ja sitten Reicherille ja Sheille tuli hirveä kiire, että uusi ohjaaja, ja siellä ei hirveästi ollut loistavia ohjaajia tarjolla tuona aikana. Ja sitten ovesta asteli sitten niin sisään niin niitä kanssa sitten juttelee sitten, aika tuntematon ohjaaja tuona aikana. Se oli yhden yhdysvaltalaisen leffan tehnyt ennen tätä, ja se oli Prison, vankila. Ja eli kaikille tuttu totta kai Ron Harlin tuli sitten juttelemaan noiden kanssa sitten, ja mä en sitten tiedä, mitä se sanoi Robert Shaylle, että se sai niinku puuttua sen ympäri, kun Robert Shay oli koko ajan se ei ollut kauhean vakuuttunut Rennistä. Ja se oli ollut Sarah Reicherillekin sanonut, että tämä ei ole se kaveri, jota me haetaan tämä elokuva ohjaajaksi, ei todellakaan ole. Mutta sitten se päätti sitten, okei, olkoon menneeksi, otetaan nyt tämä kaveri, koska kaveri on iso kokonen, se pystyy varmaan työskentelemään yöt ja päivät, niin me saadaan tämä elokuva tehty valmiiksi kumminkin, me voidaan sitä fiksata tämä elokuva uudelleen, jos on pahan pakko. Näin sanoi Robert Shay tässä DVD:ssä. Ja se oli kyllä aika monen niin kuin siis kyllä tempo, että siis se niin kuin Ren Harlin osa tulla oikeaan aikaan oikeaan paikkaan niin kuin periaatteessa että niillä ei ollut muuta mahdollisuutta kuin ottaa sen, mutta jos siinä olisi ollut muitakin mahdollisuuksia, niin Renni ei olisi päässyt tänne joku ohjaajaksi. Mutta onni oli sen puolella. Samaan aikaan sitten kun kuvaukset oli starttaamassa, niin Yhdysvallassa alkoi sitten Hollywoodissa käsikirjoittajien lakko, joka oli vähän niin kuin sellainen, että vähän sotki niin kuin suunnitelmia jonkun verran, mutta kaikista huolimatta, vaikka niin kuin Ron Harlin sanoi niin kuin tässä haastattelussa, että se oli vähän niin kuin kaoottista aikaa, kun käsikirjoittajien lakko oli. Kukaan ei tiedä, mitä piti tehdä ja sen semmoista, niin se oli vähän niin kuin sellaista kaoottista aikaa, mutta kaikista huolimatta ne sai toteutettua tämä elokuvaprojekti, joka oli siis todella upea asia. Renni sanoi jopa tämän levyn ekstroissa, että se aina ajatteli niin kuin sinänsä asiaa näin, että Robert Shay vihasi sitä yli kaikkea, että Robert Shay olisi tullut katumapäälle, että se olisi niin kuin, siis
palkan Renny ohjaa tämän elokuvan. Ja tota, kunnes sitten ensi iltapäivänä sitten Robert J. Pyysi lähteä ajelemaan joku limusiinilla ympäri kaupunkia. Kun se oli niin kuin Robertsella sellainen tapa mennä aina, kun niin kuin New Linein elokuva tulee ensi iltaan mennä katselemaan, niin kuin, että mitä kaupungilla tapahtuu ja minkälainen on niin kuin lippu, niin kuin jonot niin kuin leffateatteriin, kun heidän elokuva saapuu ensi iltaan. Ja tota, yhtäkkiä sitten tota, ne törmäsi sitten yhteen elokuvateatteriin, johon oli hemmetin pitkää jono. Oliko se nyt useamman korttelin verran kenties, ymmärrätkö minä oikein? Ja tota, noin, niin, Renny ensimmäisenä sanoi, että ne, porukka menee katsoa jotain Disney-elokuvaa, mutta sitten yhtäkkiä pääsi lähemmäksi, oli yhtäkkiä molemmat yllätty, niin kuin Robert J. ja Renny, että siellä oli paljon ihmisiä menossa katsoa Panen Elm Streetin nelosta. Ja sitten kun se, sen jälkeen Renny olikin siellä, sanoi, no niin, nyt tämä alkoi sitten, minun ohjaajaurani alkoi kunnolla ja oikein kunnon rytäyksellä. Ja siitä se sitten lähti. Et siis tämähän elokuva niinku avasi niinku Rennille sitä ovi niinku Ford Fairlane Rocky-dekkariin, siitä sitten Die Hard 2, siitä sitten Cliffhangeriin, niin edelleen poispäin. Se ei todellakaan ollut Prison, eli vankila-elokuva, joka avasi sille ovia moneen paikkaan, vaan se oli tämä elokuva. Prison avasi vaan sille, että niinku oven niinku pääsee niinku tähän elokuvan ohjaukseen, mutta Prison ei olisi avannut todellakaan niinku kaikkia ovia. Mä voisin kyllä vähän epäillä, että minkä takia niin kuin Renny tota, varmaan palkattiin tähän elokuvaan, johtui siinä siitä, että tota, se oli aika niin kuin vaativa tota, noin niin, ohjaaja niin kuin tässä projektissa varsinkin, mitä mä oon nyt lukenut tuolla noita juttuja tuon netin maailmasta. Nimittäin se, sille ei hirveästi sanottu ei. Et siis Tuesday Night, joka tuli tähän elokuvaan esiintyä, siis Kristen Parkena, oli kyllä hahmo, joka sanoi tota noin Ren Harlinille ei missään nimessä, kun pitikö se nyt pukeutua vähän niin kuin okay, kunnolla eksotisesti siinä kohtaa, kun Freddy tulee sieltä hiekan alta ja pistää ne aurinkolasit päähän ja ennen kuin se nirhaa Kristen Parkeri, niin se piti nähtävästi oikein kunnon eksotisesti pukeutua, mutta sitten se ei halunnut. Se halusi vaan vetää bikinit päälle ja leikki ottamassa aurinko uimarannalla ja niin edelleen poispäin. Niin, niin. Kristen, tai siis niin tämä Tuesday Night sanoi, että missään nimessä ei ehdotukselle, ei. Ja tota, et se oli niin kuin ainoa niin kuin näistä näyttelijäristä, jotka niin kuin kieltäytyi, mutta muussa tapauksessa Renny piti vahvasti otetta niin kuin kuvauspaikalla. Että kun sille tultiin sanoa ei, niin se silloin tarkoitti, että kyllä. Että siis, että tota, se ei tuntenut sanaa ei ollenkaan, sille ei niin kuin paljon mutistu ollenkaan. Ja tietysti tässä leffassa oli kyllä vähän outoa, kyllä oli se, että miksi tämä Patricia Arquette jätti tämän elokuvan väliin kokonaan. Ja eihän se myös tämänkään jälkeen tullut esittää tota, Kristen Parker, kun Kristen Parkerin hahmo kuoleehan tässä elokuvassa totta kai, mutta miksi se tullut esiintyä tähän, oli vähän niin kuin outo homma. Kumpa tietäisi syyn, kumpa. Mutta mikä oli kans niin kuin ihmeellistä oli se, että nämä kaksi muuta kaveria, joka oli sitten tota, kolmannessa elokuvassa, tota, Kincaid ja Joey, oli innoittavaa, että niitä hahmo kuolee tässä leffassa. Mä kuulin jotain sellaista juttua, tota, kun hetken luin semmoista jotain juttua, että tota, ne olisi vaatinut vähän isompaa roolia tästä elokuvasta, mutta ei sitten sinänsä saanut sitä. Juuripa sen takia, koska ne halusivat irhata niitä hahmot. Kincaidin kuolema tässä elokuvassa niin oli vähän niin kuin, että vähän paljon parempi idea saanut olla. Että mun mielestä toi, että se Kincaidin koira on mukana se unessa ja se kaivaa Fredin luut esiin ja yhtäkkiä se virtsaa palavaa nestettä, joka herätään Fredin henkilö vähän niin okei, menkö nyt tämän kerran. Se oli vähän niin kuin sellainen, että miten se nyt voi toista nousta ylös. Hei, hetkinen. Mutta se, edelleenkin mä oon vähän niin kuin sellainen, että kumpa vaikka Renny tulisi selittää mulle ton asian, että miten tää nyt oikein menee tollain. Siis, mutta siinä kun Joeyn kuolema taas sit sen sijaan, se oli niinku loistava kyllä, että niinku Joey nukahtaa omaa vesisänkyä, ja yhtäkkiä se herää ja sitten huomaa, että se on vesisängyssä nainen siellä, vesisänky sisällä.
Ja sitten se yhtäkkiä katoaa ja yhtäkkiä Freddy hyppää sieltä vesisängystä ja sanoo vaan Joeille märkiä unia Joey ja hukuttaa se sinne omaan vesisänkyyn. Sitten kun se Joey äiti tulee niin kerää pyykkiä Joey huoneesta ja se luulee, että Joey nukkuu sängyssä vielä, se vetää se peiton pois omaa poikansa ja sängyn sisälle. Se oli kyllä aika loistava. Et siis, mä veikkaan, että tuolla haluttiin itse näkyä tuolla sänkyosuudella kunnioitusta tai ensimmäistä elokuvaa kohtaan, kun se tapahtuu tämä Johnny Deppin kuolema, kun Freddy tulee repii sen sieltä sängystä ja veri lentää kattoon. Siellä haluttiin niinku, vähän niinku siis kunnioittaa niinku kohtausta, mutta ei nähtävästi haluttu varmaan tehdä niinku ihan saman tyylistä kohtausta, jossa Freddy olisi niinku tullut sieltä sängystä ja sitten se olisi niinku, niinku repinyt vaikka Joeyn kahtia ja veri olisi kunnut kattoa kohti. Mut haluttiin niinku mennä vähän niinku aika lähelle niinku ensimmäisen elokuvan niinku Johnny Deppin haamun kuolemakohtausta. Ja se oli kyllä mun mielestä hieno ele kyllä. Muistuttaa niinku Johnny Deppiä, että hei, muistatko sä sun kohtauksessa ensimmäisestä elokuvasta? Sun haamos meni kokonaan sängyn sisään ja veri lentää kattoon. Niin Joeylle käy sitten taas siellä sillä, kun kaveri nukkuu vesisängyssä, niin menee, joutuu omaan vesisängynsä sisään. Joo. Kaikillahan on yleensä niin kuin kauhuelokuvissa omat suosikkihahmot, joka pitää jäädä ehdottomasti henkiin. Ja mulla tässä elokuvassa oli siis totta kai Alice ja sitten sen veli Rick oli mun suosikit. Mä olisin toivonut, että ne olisi saanut jäädä henkiin tässä elokuvassa ehdottomasti. Jätetään se Alice kokonaan pois, kun se hahmo jää tässä henki, mitä me pölpätään, että se olisi mukamassa ollut kuollut. Täällä joku siihen viittalo. Siis sehän jää henkiin totta kai. Mut siis kun Rick taas sitten kuolee, joka oli mun mielestä, että ai herinetti, miksi? Miksi? Siis, no olihan se tietysti ihan selvä asia se, että jos Rick olisi jäänyt henkiin, Alice ei olisi saanut sen voimia, se ei olisi pystynyt taistelemaan Freddyä vastaan, silloin niitä olisi pitänyt molempien taistella nähtävästi Freddyä vastaan. Alice niin kuin omalla tyylillä, mitä se olisi sitten Freddylle tehnyt, lyödä tuolilla pää tai jotain, ja Rick olisi niin kuin potkinut karateella tai kumfolla. Jotain tuommoista. Sillähän se olisi mennyt kumminkin, mutta vaan siinä nyt niin kuin idea, että kun se kerta se Rick kuolee, niin sen voimat menee kaikki Aliceen ja sen sielu menee sitten Freddyn sisälle. Kuten myös käy kaikille muille sen ystäville, paitsi tuolle Dan Jordanin, siis tälle hahmolle. Ja tämä Danny Hassolle, niin se kuolee vasta viidennessä elokuvassa, mutta kaikki muut niin kuin, Alicen ystävät kokee niin kuin tämän tilanteen, että se voimat menee niin kuin Alicen sisälle. Ja sitten sielu menee sitten Freddy ja sitten elokuvan loppupuolella Alicen totta kai sitten onnistuu niin kuin, nirhaan Freddyn ja vapauttaa ystävänsä tai kaikki ne ystävät Freddyn sisältä, kaikki ne sielu pääsee sitten taivaaseen. Jos nyt katsotaan mun suosikkikohtausta, niin mä kyllä itse asiassa tykkään siitä kohtauksessa, että Freddy tappelee Rickia vastaan, kun Rick tappelee niin näkymättä Freddyä vastaan. Mä tykkään siis varsinkin siitä tilanteesta, kun se potkaisee Freddyltä ne kynnet pois käsistä ja sitten se rupeaa huutamaan, miten sä pystyt nyt tappelemaan mua vastaan Freddyä. Sitten yhtäkkiä Freddyn kynnet niinku liikkuu nopeasti sitä poikaa kohti ja se lävistää sen jätkän. Lentää niinku ilmassa sitä kaveria kohti. Et se on niinku hienosti toteutettu kyllä. Mutta mä pistän kyllä kaikkein ykköseksi ehdottomasti Alicen ja Freddyn lopputaistelu. Et siis mä en ole ikinä koskaan nähnyt yhdessäkään Pane Elm Streetillä elokuvassa, että joku olisi niinku hakannut Freddyä kungfulla tai karateella. Se oli vähän niin kuin siistiä, hieno, upea. Et siis tosta diikkasin kyllä, että se oli niin kuin hyvä idea niin kuin se, että nyt Rickin voimat meni sen Alicen sisään, jotta Alice pystyi niin kuin pieksiin Freddyn. Ja toi oli myös hyvä idea toi, että miten Freddy pystyi voittamaan tässä elokuvassa, oli niin kuin se, että kun
pahuus häviää koko pelin, kun se näkee oman peilikuvansa. Mitä se nyt oli? Jotain tuolla. Se oli kyllä mun mielestä hyvä idea. Ehdottomasti. Tämä elokuva on siis ehdottomasti mun mielestä koko elokuvasarjan parhaan, että tämä tulee ole se ykkönen, siis numero yksi mun listalla. Sitten oikea ykkönen tulee sitten niin kuin kakkosena ja niin poispäin. Viitonen ja kuutonen, ne on vähän niin kuin siinä sillä, että no kyllähän ne nyt jumakata kattelee, mutta siis parempia olisivat voineet olla. Mä en oikein ymmärrä, minkä takia niin kuin toi New Line Cinema tiputti pallon niiden kahden elokuvan kohdalla. En ymmärrä. Sitten kun tulee viiden elokuvan arvostelu, niin mä puhun sinne siitä, että miksi viides elokuva oli aika lackluster, aika heikko leffa. Samalla laillahan toki joutui kärsii toi Halloween-elokuvasarja, että neljännen elokuvan jälkeen viides ja kuudes oli aika sota. Lackluster-kamaa, eli aika löysää kamaa, että siis sitten sen jälkeen tuli vasta niin kuin hyvä elokuva tarinallisesti. Silloin tuli sitten se H20. Ja tässä Paneam Streetillä tuli sitten toi, mikä tämän, se Cravenin ohjaama toi New Nightmare. Hitto, kun mä en muista ollenkaan nimeä. Mitä se oli, seitsemäs elokuva, joo. Musiikki tässä elokuvassa on ihan hemmetin hyvä, että onko tässä Billy Idol ja ainakin siinä kohtaa, kun Joey kuolee, tulee Billy Idolin biisi. Sitten elokuva, kun leffa kun starttaa, niin tulee Tuesday Nightin oma biisi. Se sopii kyllä hyvin tämän elokuvan niin kuin alkubiisiksi ehdottomasti. Ja mä niin kuin yllätyin, kun totta kai eihän mä nyt aina tiennyt tätä, että Tuesday Night näyttää. Teki biisin tähän elokuvaan samalla kun näytteli. Ja mä sitä tiedän, että oli myös laulaja. Et se oli aikamoinen yllätys mulle kyllä. Mut toi biisi on kyllä sopiva kyllä tähän elokuvaan. Varsinkin kun elokuvan alkuun. Sitä en sitten tiedä kuinka monta biisiä sitten on tehnyt. Mutta osuva biisi elokuvan alkuun kyllä. Joo, The Fat Boyshan teki myös siitä musiikkivideon, jossa myös esiintyy Robert Declan Fredinä. Mä oon nähnyt ainakin 3 kertaa sen musiikkivideon, aika catchy. Jos ette ole nähnyt, niin käykää katsoa tuota YouTuben maailmasta, sieltä se pitäisi kyllä löytyä. Kun kirjoitetaan vaan The Fat Boys, niin sieltä löytyy, pitäisi löytyä se kyllä. Ihan siisti biisi. Tulee sitten mun tähtiarvio ja mä annan tälle elokuvalle täydet 5 tähteä. Siis mä tykkään tästä tarinasta. Siis, ja tää on niinku näistä Paneam Streetin elokuista niinku tää 4, 1, 3 ja 2. Nää on niinku näitä elokuvia, joita pystyy katsoa vähän niinku jatkuvasti, mutta sitten 5 ja 6 on vähän niinku sen sellainen, että ne rupee vähän tökkiä kyllä. Mutta viime katseluaista, kun mä otan viimeksi katsellut, niin siitä on kyllä aikaakin. Kyllä ehdottomasti. Päivitäkö mä tätä ikinä Blu-raylle, että tämän Paneam Streetillä saakaan? Jos tulee halvalla vastaan, niin ehkä sitten joo, mutta vaikea sanoa vielä tällä hetkellä. Ei ole niinku kovasti hankkeen alla ainakaan tällä hetkellä vielä, mutta jos tulee halvalla vastaan, niin kyllähän mä voisin ottaa mikä ettei. Mutta mitä seuraavaksi tulee sitten maanantaina, niin tulee itse asiassa tämän elokuvan arvostelu. Eikä mennään takaisin martial arts maailmaan. Jeff Wingottin Mission of Justice elokuvan arvostelu. Ja myös mä oikein muistelin, että toi tunnetaan muistaakseni myös toisella nimellä Martial Law 3, kun toi nyt oli. Ei ole virallinen nimi, mutta siinä on sanottu jossain paikoissa. Mutta painakaa tykkäysnappuilla aika, painakaa peukkua alas, jos tykkäsit tästä arvostelusta, tai painakaa peukkua alas, jos tykänneet päätöntöjä katsojen, ja nähdään jälleen maanantaina. Kyllä meinaa taas kieli meillä helvetin solmuu. Mutta nähdään maanantaina, se on moro.